olimme jo 1600-luvulla vähän ehkä riehakkaampaa opiskelijaelämää viettämässä. Pysytään edelleen 1600-luvulla, mutta tunnelmat ehkä hieman vaihtuu toisenlaisiin. Lähdetään sinne nälkätalveen ja miten sitä voi tutkia noista Turun oikeuslähteistä. Siitä meille kertoo kukapa mukaan kuin Veli-Pekka Toropainen. Ole hyvä. Kiitoksia ja tervetuloa minunkin puolestani. Tämä tämänpäiväinen esitys perustuu Helsingin yliopistossa teologian tiedekunnassa tehtävään tutkimukseen, akatemian hankkeeseen, jossa tutkitaan äärimmäistä tarvetta ja hätää. Ja kun tuossa aikaisemmin aamupäivällä professori Mia Korpiola puhui täällä, niin samat lähteet, joita tässä Virtuar-hankkeessa on kerätty, niin myös sieltä löytyy tähän asiaan liittyvää materiaalia. Eli näissä näkyy se, että erilaiset hankkeet loppujen lopuksi saattaa kohdata hyvinkin helposti siellä materiaalissa. Tämä nälänhätä, joka koettiin 1690-luvulla, on yksi Suomen vaikeimpia aikoja varmasti, mutta se ei ole mitenkään ainutlaatuinen tässä kontekstissa. Tuossa 1690-luvulla vaikutti tulivuoren purkaukset niin, että tuli tämmöinen pienen jääkauden maksimi oikeastaan, jossa oli erityisen vaikeita vuosia. Ja niistä kärsi Pohjois- ja Länsi-Eurooppa. Mutta ihan Espanjassa asti koettiin katoja. Eli tämä vaikutti hyvin vahvasti laajalla alueella. Monet alueet menetti väestöä. Tietysti Skotlannissa nälkä oli paha. On laskettu, että Virossa olisi menetetty noin 20%. Ja on esitetty lukuja, joissa tietyillä alueilla, nykyisen Viron alueella, saattoi kuolla jopa 25%, ja etelämpänä Liivimaalla sitten hiukan vähemmän. Mutta Suomi alueena kärsii ehkä kaikkein eniten, mitä näistä luvuista tiedetään, ja meillä noin kolmannes väestöstä kuoli tuossa 1695-98 aikavälillä. Ja se on maassa, jossa väestöä on vähän, niin aika paljon. Mä olen joskus mietiskellyt sitä, että jos 1600-luvun alussa Suomen alueella asuu noin 250 000 ihmistä, niin sen jälkeen kun ollaan 1720-luvulla, kun sodat ja kadot ja kaikki muut rutot on käyty läpi, niin väestö ei ole kasvanut yhtään. Eli se kertoo siitä, että kokonaisena tämä aikakausi on aika paha, ja siinä tietysti erikseen sitten vielä nämä muutama vuosi. Tuolla otsikossa on oikeuslähteet, joiden avulla voidaan selvittää sitä, että mitä täällä tehdään. Kaupungissahan on tietysti raati, joka tekee päätöksiä, ja raadin pöytäkirjoihin tulee sitä myöten sitten nämä ilmoitukset. Rummutettiin kaupunkilaisille yleisenä raastupapäivänä, ilmoitettiin kaupunkilaisille, kutsuttiin joku tietty porvarisjoukko raadin eteen ja niille ilmoitettiin, että nyt on tehtävä tätä ja tätä tämän nälän takia. Tai valvottiin yksittäisiä porvareita ja heidän toimijansa. Mutta samalla lailla, kun ruokaan liittyvät rikokset lisääntyy, niin tämä Kämnerin oikeus, joka oli raastuvapauden alioikeus, siellä tutkittiin tarkkaan se, että mitä nämä rikolliset on tehnyt, ja sen jälkeen, jos tarvittiin kunnon tuomio asiasta, niin se lähetettiin raastuvan oikeudelle päätettäväksi. Nämä ei ole ainoita lähteitä, nämä oikeuslähteet, vaan näihin nivoutuu oikeastaan muiden viranomaisten kirjeenvaihto. Nimittäin esimerkiksi kuninkaallisen majesteetin, eri kollegioiden, kaikkien tämmöisten keskusvirastojen kirjeet, jotka Tukholmasta lähetettiin, määräykset ja säädökset, niin ne luettiin raastuvassa porvaristolle. Ja niiden mukaan sitten raati käski toimimaan. Ja samalla lailla maaherra, joka oli se, jolla oli vastuu tästä Turun ja Porin läänistä ja Ahvenanmaasta,
niin hänelle lähetettiin kirjeitä ja määräyksiä ja annettiin valtuuksia tehdä jotain tiettyä nälänhädän ehkäisemiseksi. Ja hän toi tietysti sitten aina tämän tiedoksi myös sinne raadille, joka julisti sen sitten porvaristolle. Eli koko tämä koneisto on valjastettu sen nälän ehkäisemiseksi, mutta silti se on aika hirveä. Ja kaupungissa se toimii, tämä nälkä, ehkä hiukan eri tavalla kuin maaseudulla. Kaupungissa suinkaan kaikilta ei puutu sitä ruokaa. Turkulaisten kellareissa oli nimittäin aika hyvät varastot, mutta se koskee ainoastaan varakkaampia ihmisiä. Jos ottaa tämän aihepiirin, joka liittyy näihin nälkävuosiin, katovuosiin, mitä näissä asiakirjoissa käsitellään? No, kattona nyt, jos puhun nälkävuosista, niin on tietysti se nälkä, että miten se koetaan, kuka siihen kuolee tai kuka siitä kärsii ja miten sitä voidaan auttaa. Se on ehkä semmoinen katto tässä asiassa. Asiakirjoista ilmenee hyvinkin se, että minkälaisia ruokavarastoja turkulaisilla on, niihin palataan vielä, ja siihen, että kaikkia se nälkä ei ihan suoranaisesti kosketa. Asiakirjat koskee myös viljan laivausta tänne, tähänkin palataan. Sitten se koskee kerjäämistä. Maaseudulta tuli paljon kerjäläisiä kaupunkiin, tiedettiin, että täällä on ruokaa. Se koskee varkauksia esimerkiksi, ilkivaltaa, ja sitten täällä on köyhäinhuone, jossa hoidetaan kaupungin omia köyhiä, ja sen lisäksi täällä on 2 vankilaa, Raatihuoneen vankila ja Turun linnan vankila, jotka kokee myös nämä huonot vuodet aika voimakkaasti. Tuolla Mario kertoikin, minkälainen kaupunki tämä Turku on, että mä en tarvitse toistaa näitä asioita kaikkia. Ehkä sen, että tässä kaupungissa asuu oikeastaan suomalainen kerma. Täällä oli nuo kaikki virastot, mikä tarkoittaa sitä, että täällä oli hyvin varakkaita henkilöitä. Sen lisäksi, että täällä oli näitä varattomia henkilöitä. Ja nyt näiden 2 eri ryhmän intressit kohtaa aika surkealla tavalla näissä jutuissa sitten, joita täällä käydään. Se pitää muistaa, että jos kaupungissa on väestöä vaikkapa se 6500 ihmistä, niin siitä ehkä semmoinen 500 ihmistä on niitä hyvinvoivia. Ja loput on niitä, jotka pärjää just ja just. Jos teillä on maaseudulla esivanhempia, heillä on maatila. Tuossa 1690-luvulla tavallinen suomalainen maatila, jos se myytiin, niin sen arvo oli ehkä jostakin 400–500 kuparitaalarista reiluun 1000 kuparitaalariin. Suurin osa niistä sukulaisista, jotka oli muuttaneet Turkuun, asuvat talossa, jonka arvo oli ehkä 40–150 kuparitaalaria. Eli nämä oli aika heikosti rakennettuja, pieniä rakennuksia, tontilla ei niitä montaa ollut. Ja tällaiset ihmiset, he oli alempaa porvaristoa, joka kävi kauppaa, tai sitten käsityöläisiä, taikka vaikkapa kantajia, renkejä, jotka asuivat omassa taloudessaan, tai vuokralla olevia vanhuksia. 4–5 leskeä saattoi muodostaa tämmöisen talouden, että he olivat vuokranneet itselleen tuvan ja asuvat siinä ja tekivät pikkutöitä, kutovat sukkia, parsivat niitä, huolsivat toisten vaatteita ja niin poispäin, tekivät tilapäistöitä. Näillä ihmisillä ei ollut minkäänlaisia varastoja, eikä heillä ollut mahdollisuutta säästää. Ja kun viljan hinta esimerkiksi nälkävuosina nousi normaalista reilusta 10 taalarista tynnyriltä yli 30 taalarin tynnyriltä, niin heillä ei ollut edes varaa hankkia minkäänlaista ruokaa itsellensä. Tässä on henkikirjoista olen laskenut Turun väkiluvun kehityksen. Nyt pitää muistaa, että tässä on ainoastaan ne aikuiset ihmiset, jotka on yli 15-vuotiaita ja alle 63-vuotiaita tai edelleen harjoittavat vanhempana ammattia. Tästä puuttuu siis esimerkiksi lapset ja alle 15-vuotiaat nuoret kokonaan.
Eli tämä ei ole se kokonaisväkiluku, vaan tämä on henkikirjaväkiluku. Ja tuossa näkyy aika selvästi se, että kun tullaan tuonne vuoteen 1997, niin väkiluku tippuu aika huomattavasti. Eli tässä on ne kaupunkilaiset. Sen lisäksi täällä kuolee paljon muualta tulleita ihmisiä. Eli tuo nousee tuo kuolleisuus aika korkeaksi sinä aikana. Se ei ole pelkkä kuolleisuus, joka vähentää kaupungin väestön määrää, vaan sen lisäksi kovin monet turkulaiset pyrkivät matkustamaan täältä maaseudulle, jos heillä oli siellä sukulaisia tai he omisti siellä maatilan. Ja siellä tilanne oli tähän aikaan aivan yhtä huono. Ei sieltä löytynyt sen enempää sitä ruokaa sitten loppujen lopuksi kuin mitä kaupungista. Ja tässä näkyy nyt tuo haudattujen määrän nousu. Kun nyt mä käytän tätä Björniltä saatua hienoa osoitetta. Tuolla näkyy, että haudattuja on kaupungissa aika paljon jatkuvalla syötöllä, mutta ykskaks tämä määrä nousee ihan moninkertaiseksi. Se kertoo siitä, että tuossa haudattujen luvussa on ne turkulaiset, jotka kuoli, mutta sen lisäksi täällä haudattiin 300 kerjäläistä, joista ei tiedetty, ketä he on. He olivat vaeltaneet maakunnasta kaupunkiin ja heidät haudattiin joukkohautoihin ilman mitään nimiä. Eli siinä näkyy nyt oikeastaan se, että kaupungin kuolleisuus ei nouse ihan niin hirvittävästi kuin tuo luku näyttää, vaan siinä on ne muualta vaeltaneet ihmiset, jotka kuolee myös tällä kaupungin alueella ja haudataan tänne. Turussa valitettiin jo 1600-luvun alkupuolella sitä, että kerjäläiset häiritsee kunniallisia ihmisiä kadulla tai yrittää tunkeutua heidän kotiinsa kerjäämään. Ja tuossa nyt kerjäläisasetuksia annettiin pitkin vuosisatoja 1500-luvulta lähtien, ja niissä tämmöinen liikkuminen kiellettiin. Ihmisenhän piti periaatteessa olla siellä, minne hänet oli kirjattu. Ilman lupaa, passia ei saanut siirtyä vaikkapa kaupungista maaseudulle tai maaseudulta kaupunkiin. Viranomaisen oli annettava lupa siihen, sulla oli ollut syy, miksi sinä menet jonnekin toiseen paikkaan, ja se piti näyttää siellä sitten Turussa esimerkiksi raadille. No nälkäaikaanhan sitä ei voitu hillitä, koska ihmisiä vaelsi kaupunkiin yksinkertaisesti, ja silloin oli tavallaan semmoinen poikkeustila koko ajan, jossa ei voitu valvoa tätä asiaa niin kuin olisi ollut tarkoitus. Kerjäläisistä haluttiin tehdä luetteloita. Sieltä tuli majesteetilta määräyksiä, jonka maaherra sitten toimitti raadille ja myöskin tuomiokirkkoon, konsistorille, tuomiokapitulille niin, että näistä kerjäläisistä olisi tehtävä luettelo, missä heitä on ja kuinka paljon heitä on. Ja kyse ei suinkaan ollut siitä, että voidaan ruokkia nämä kerjäläiset tai voidaan katsoa, että heillä menee vähän paremmin, vaan kyse oli siitä, että heidät voidaan häätää kaupungista. Lähettää takaisin maaseudulle siihen pitäjään, josta he on tulleet. Heillä ei ollut mitään oikeutta liikkua edelleenkään tähän aikaan. Ja kerjäläisissä ajateltiin, että siellä on tällaisia ihmisiä, jotka on laiskoja, työtä vieroksuvia, jotka ei halua elää niin kuin yhteiskunnassa kuuluu, eli paikallaan ja tehdä työtä ja ansaita ja sillä lailla tuottaa kruunulle hyvää, jotta kruunu voi sitten käydä esimerkiksi vaikkapa sotaa ja niin poispäin. Ja näitä pyrittiin erottelemaan. Tässä on sitten ihan tuon nälän lopussa 1698 kuningas antoi uuden kerjäläisasetuksen, jossa sitten tiukennettiin edelleen tätä tahtia ja haluttiin, että nämä kerjäläiset on saatava pois. No, kerjäläisongelma oli kaikkein suurin Tukholmassa tietysti, kun se oli suurkaupunki. Siellä oli pinoittain kerjäläisiä kadulla ja sehän häiritsi. Nyt pitää muistaa, että eletään sääty-yhteiskunnassa, jossa esimerkiksi se mainittu nälänhätä ei koske kaikkia.
keväällä 1697 kuoli kuningas Karle 11. Hänen hautajaisensa oli näyttävät, ne piti järjestää, sitten piti järjestää voitelut ja kruunajaiset tietysti uudelle kuninkaalle Karle 12. Joten voisin hyvin kuvitella, että jos ton kokoinen lauma kerjäläisiä velloo siellä linnan lähellä jossain, niin kyllä mä haluan ne pois mun kruunajaisista tai hautajaisista. Eli tässä näkyy niin kuin ihan tämä laita, että voi ajatella sillä lailla, että joku valittaa hätäänsä, hänellä ei ole ruokaa, hän ei ole syönyt 2 viikkoon, kun saanut jotain armopaloja. Ja samaan aikaan viranomaiset kirjoittaa Tukholmaan, että kun heidän palkkansa ei ole tullut. Ja heillä on kyllä sitä ruokaa, ei se siitä kiinni ole, mutta sitten tuon huoli siitä, että kun palkanmaksu on viivästynyt ja se hoidetaan Tukholmasta sitten lopulta, että palkka maksetaan. Ihmisen asema on niin kovin erilainen aina näissä kohdissa. Turussa oli jo keskiajalta 2 tämmöistä huoltolaitosta, jossa ihmisiä hoidettiin, ja ne toimi edelleen tähän aikaan. Mutta kyse onkin nyt siitä, että hospitaaliin ei pääse kukaan muu kuin turkulainen, kun se on Turussa. Lietolaisella ei ole oikeutta, menköön sinne omaan pitäjänsä köyhäinmökkiin. Eli ketään sellaista ihmistä, joka ei asu tai tee töitä siinä paikkakunnalla, ei haluta siihen rasitteeksi. Tuo köyhäinhuone aikaisemmin sijaitsi tuossa Aurajoki rannassa, siellä missä Seippelin salit nyt mainittiin ja missä oli Ulinin tontti. Ja toinen oli Torin yläkulmassa, siellä oli Pyhä Yrjänä hospitaali, jossa oli spitaaliset. No, nämä laitokset siirrettiin sitten tuossa 1620-luvulla Seilinsaareen. Kustaa II Adolf halusi tehostaa tätä köyhäinhoitoa niin, että tuli suurempia kokonaisuuksia, jossa voisi paremmin valvoa tätä toimintaa ja järjestää Jumalan sanaa näille köyhille ja rajarikoille ja spitaalisille, ja samalla saada ruokahuollon toimimaan näissä laitoksissa paremmin. Turkuun jäi tietysti köyhäinhuone, jossa turkulaiset köyhät olivat. Tämä laitos rappeutui, se siirrettiin myöhemmin sitten Tälppuajokkeen ja sitten taas vielä 1670-luvulla Toispuajokkeen, eli tuolla on Sairashuoneen katu, Lasarettikatu Linnankadun varressa, ja sieltä kaivettiin viime kesänä juuri tämän Pyhän Mikaelin kirkon nurkka ja muutamia satoja vainajia esiin sieltä köyhäin hautausmaasta. Ja jos sieltä kaivettiin nyt muutamia satoja vainajia, niin sinne haudattiin oletettavasti noin 300 kerjäämään tullutta ulkopaikkalaista. Eli he on mahdollisesti tulleet sinne haudatuiksi. Köyhäinhuoneeseen ei päässyt, vaikka oli turkulainen. Piti olla tilanne, jossa sulla ei ole omaisia eikä läheisiä, et omista mitään, etkä pysty enää tekemään töitä niin, että saisit hankittua ruokasta millään lailla. Vasta sitten voitiin keskustella siitä, että sinut lunastetaan sinne hospitaaliin. Sama oli vaikkapa Seiliin tai muihin Suomen hospitaaleihin. Ja niihin piti maksaa 20 hopeataalaria, joka oli aika hurja summa. Ei sellaista tavallinen köyhä saanut mistään kasaan. No, jos tätä lunastusmaksua, jos ei ollut omaisuutta, jos ei ollut omaisia, niin voitiin esimerkiksi kerätä kolehti tuomiokirkossa useampaan kertaan niin, että saatiin se maksu sitten suoritettua sille kyseiselle ihmiselle. Nälkävuosina täältä ilmenee esimerkiksi Turun köyhäinhuoneesta se, että kun sinne esitetään hakemusta, niin maaherra, joka määrää, että sinne otetaan, ja sen jälkeen se menee raadin käsittelyyn, ja raati sitten ilmoittaa, että selvä, mistä lunastusmaksu. Ilmoitettiin esimerkiksi kerralla, että kun yksi nainen haki sinne, että 16 köyhää on kuollut nyt, joten siellä on tilaa. Kyllä sinne nyt sopii yksi nainen ottaa lisää. Mutta nälkävuonna voi ajatella, että eihän tällainen hoitolaitos saanut sitä kaikkea, mikä se normaalina vuosina sai itsellensä hoitamiseen, näiden köyhien hoitamiseen, vaan
kun kaikesta oli pulaa, niin silloin ihmiset pyrki säästämään sen oman hyvänsä omaan kellariinsa, ja esimerkiksi tämmöiset tavalliset lahjat, joita kaupunkilaiset saattoivat antaa jonkun velan, esimerkiksi, joka oli vähän epävarma, että saako sitä perittyä, ilmoitettiin, että no, hospitaali saa ne rahat, jos ne saadaan kasaan joskus jostain. Niin tämän tyyppisiä lahjoituksia ei enää tullut. Ja esimerkiksi nämä hospitaalin taloudenhoitajat, he joutuivat laittamaan omista viljatynnyreistään sinne, jotta nämä aivan kuolleet sinne nämä köyhät. Eli ei se tilanne todellakaan ollut siellä sitten mikään kovin häppöinen. Tuossa näkyy nyt tuo Pyhän Mikaelin kirkko ja siinä hautausmaa tuolla aika lähellä Föriä, missä se sijaitsi tuossa 1670-luvulta eteenpäin 1700-luvulle. Tuonne haudattiin ne köyhät, jotka oli köyhäinhuoneessa, mutta niin kuin sanoin, niin myöskin sitten ne kerjäläiset ja muut köyhät, joita kaupunkiin vaelsi niin tässä nälkävuosina. Oikeastaan näiden hautaamisesta tulee monenlaisia asioita esiin siitä, jotka kuulostaa ja tuntuu ihan tutulta omiin ajatuksiinkin tänä päivänä. Esimerkiksi se, että siihen palkattiin tehtävän 4 renkiä, jotka sai palkan siitä, että he kuljettivat nämä pitkin kaupunkia kuolleet köyhät sinne hautausmaahan, niin raadin piti antaa käsky, että jatkossa ette saa käsitellä niitä ruumiita miten haluatte, vaan niitä on kunnioitettava sillä lailla, kun ihmisruumista kunnioitetaan. Eli kaikilla ei ollut minkäänlaista halua kunnioittaa näitä kerjäläisiä ja köyhiä, ja se näkyy tuolla matkan varrella, kun katsotaan muutakin lisää. Turussa oli jo esimerkiksi 1657, kun Ryssänmäellä, eli tuolla Hämeenkadun varrella, raivos rutto, niin jonnekin sinne tulliaidan, jonka Jouni tuolla aamulla mainitsi, tulliaidan ulkopuolelle, missä nyt on sitten rautatiet ja Kupittaan asema, ja näillä paikkeilla tuossa on esimerkiksi aika lähellä meitä kolerahautausmaa 1800-luvulta, niin tänne jonnekin perustettiin ruttoon kuolleiden hautausmaa, tilapäinen hautausmaa. Ja nyt kun se Pyhän Mikaelin hautausmaa, joka tuossa kuvassa näkyy, alkoi täyttyä ja sinne ei saatu enää lisää ruumiita, niin ruvettiin hankkimaan jälleen kerran joku tämmöinen tilapäinen hautausmaa tänne Kupittaan vierusalueelle. Eli näitä köyhiä on todennäköisesti sitten kuljetettu myöskin johonkin tänne päin jonkin verran. Toinen kauhea paikka oli taatusti Turun linnan vankila. Turun linnaan tuotiin vankeja Turun ja Porin läänin alueelta, eli jos teillä nyt on vaikka sieltä Tyrväältä niitä esivanhempia, niin tyrvääläisiä siellä oli aika paljon. Ne on aika röttelöisiä kyllä. Eli kun ihminen teki rikoksen, niin käräjiä istuttiin yleensä useampi kerta. Tai jos ihminen tuomittiin siellä Tyrvään käräjillä, niin sen jälkeen jäätiin odottamaan hovioikeuden tuomiota. Siinä saattoi mennä kuukausi, 2, 3. Ja silloin tämä tuomion saanut lähetettiin Turun linnan vankilaan odottamaan. Eli siellä oli tämmöisiä odottavia vankeja, sitten siellä oli tutkintavankeja, joka tarkoittaa sitä, että ne vietiin välillä aina uudestaan käräjille Paimioon ja tuotiin takaisin linnaan ja seuraaville käräjille, kun saatiin lisää todistajia. Ja siellä oli tällaisia miehiä, jotka istuivat ja naisia 500 ja 600 päivää tutkintavankeudessa. Ja sitten siellä oli velkavankeutta, eli jos et kyennyt maksamaan velkoja, niin määrättiin tietty määrä vesileipäpäiviä, jotka piti istua Turun linnassa. Linnassa oli alun perin kruunumakso lähes kaikille vangeille 1,5 hopeaäyriä päivässä ruokarahaa. No se ei ollut suuren suuri, mutta kyllä sillä ruoan sai. Maaherra valitti tässä nälkävuosina kuninkaalle, että sillä ei saa enää mitään, koska kaikki on kallistunut. Ja niinpä sitä nostettiin ensin 2 äyriin ja sitten sitä nostettiin 3 äyriin ja se ei tuntunut vieläkään riittävän. Ja vankeja alkoi kuolla. Kaikkein pahin aika oli keväällä huhtikuusta tuonne kesäkuuhun 1697, joka on muutenkin se pahin aika, jolloin ihmisiä kuolee eniten.
Ja tämä ongelma on sellainen, että vangin ei ollut tarkoitus kuolla sinä aikana, kun se on vankilassa tutkintavankeudessa, vaan jos hovioikeus tuomitsee kuolemaan, niin sitten vasta pistetään pää poikki tai hirteen. Mutta ei siinä vaiheessa kuolla, kun ollaan Linnan vankilassa. Ja byrokratia osoittaa sellaisen asian, että kun maaherran piti päättää, mitä tehdään vangin ruumiille, niin siinä tietysti kesti oma aikansa, kun hänelle ilmoitettiin, ja sitten hän lähetti sen ilmoituksen, ja ei voinut oikeastaan ennen tehdä vangin ruumiille mitään, ennen kuin raati oli käsitellyt. Turun kaupungin raati käsitteli Linnassa kuolleet vangit sen tähden, että haluttiin tietää, oliko tämä ihminen kristillinen vai itse perkele. Nimittäin siitä riippuu se, että voitiinko haudata papin siunaamana hautausmaahan, voitiinko haudata ilman papin siunausta hautausmaahan, voitiinko haudata hautausmaan kaukaisimpaan nurkkaan vai hautausmaan aidan ulkopuolelle vai peräti metsään tai suohon. Ja ne rupesi haisemaan ne ruumiit siellä. Ja kun oli kulkutauti, tässä vaiheessa tiedetään, että Linnassa kuoltiin punatautiin, niin nehän levitti toisiin vankeihin sen taudin ja lisää vankeja kuoli. Ja tällä lailla näitä vankeja sitten tuodaan esille näissä asiakirjoissa, kuka siellä kuoli. Mutta vangeista on valtavan hyvät luettelot, koska ne laadittiin veroluetteloihin, he söivät kruunun viljaa, ja niin ollen jokaisesta vangista on tieto, että kuka hän on, mitä hän on tehnyt, minkälaisen tuomion saanut, saako Linnassa elannon, milloin lähtee käräjille, milloin palaa takaisin sitten sinne Linnaan. Toinen vankila on Turun raatihuoneella, jossa on sitten turkulaiset tai Turussa sen röttelönsä tehneet ihmiset. Toinen näistä vangeista kertova asia on se, että tuossa näkyy tuo, että miten esimerkiksi varkauksien määrä kasvaa ihan valtavasti just silloin pahimpana nälkäaikana. Se kertoo siitä, että yritetään hankkia ravintoa itselle. Nämä varkaat ei välttämättä ole mitään sellaisia pahiksia, jotka tekisivät ammatikseen. Täällä on vähän sen tyyppisiä joukosta, mutta suurin osa on niitä, jotka on varastaneet ihan elantonsa saamiseksi. Mutta koska asia pitää käsitellä oikeudessa, niin vankia pitää säilyttää jossain sitten se aika. Ja se on ehkä se mahdollisimman huono vaihtoehto aika monelle näistä vangeista. Vangeilla oli kyllä mahdollisuus esimerkiksi tehdä vaikkapa töitä sinä aikana. Jos olit riittävän hyvässä kunnossa, niin pystyit tekemään Linnalle tai kruunulle jotain töitä. Ja usein sun päivärahas sidottiin siihen, että jos teet kunnolla työssä, niin saat sen täyden korvauksen. Ja jos et tee kunnolla töitä, niin saat vain puolet korvausta. Eli silläkin pyrittiin vauhdittamaan sitä, että se, joka töihin lähti, niin se myös sitten ne työt teki siellä. Ja näistä vangeista, jos teillä sattuu olemaan sellaisia suvussa, on valtavan hyvät paperit sen tähden, että kaikki heidän liikkeensä merkittiin asiakirjoihin. Tyrvään, ja ihan oikeasti Tyrvään nimismies kirjoittaa, että täällä on tuomittu kuolemaan se ja se, siitä ja siitä syystä. Ja nyt hänet lähetetään nimismies nimismieheltä, koska nimismiehet huolehti vankien kuljetuksesta Turun Linnaan odottamaan hovioikeuden päätöstä. Ja sitten maaherra kirjoittaa Turun Linnan vahtimestarille, että otat tämä vanki vastaan ja annat sille sen päivittäisen ruuan. No sitten kun se lähtee uudestaan käräjille, niin maaherra kirjoittaa jälleen vahtimestarille, että nyt lähetät sen hyvin vartioituna, koska on pelkoa, että hän saattaa paeta 2 miehen vartioimana Tyrvään käräjille ja sitten takaisin, jos tarvitaan. Ja sen jälkeen ilmoitetaan, että hovioikeus on tuominnut hirtettäväksi ja sen jälkeen kuskataan Tyrväälle ja hirtetään. Eli toivokaa kovasti, että teillä on siellä rikollisia, niistä on aivan mahdoton määrä ja sen lisäksi vielä käräjäpöytäkirjat maaseudulla. No mitä varastettiin? Tämä kertoo nyt siitä nälkäajasta. Tuolla on tietysti ruokatarvikkeita aika paljon, ihan suoraan leipää, kaikenlaista puolukkahilloa. Huomatkaa, nälkäaikaan siis porvareiden kellareista löytyi kyllä ruokaa, makkaroita, palttua,
sylttyä lihaa eri muodoissaan. Toinen on vaatetavara, joka on yleensäkin varkaiden tämmöinen suosikki. Sen tähden, että vaatteet oli arvokkaita ja ne oli helppo myydä. Turku oli tosin niin pieni kaupunki, että jos sinulta varastetaan huivi ja sitten se kulkee tuolla olevan piian päässä, niin puolet turkulaisista tiesi, kenen se huivi on. Mutta täällä oli myöskin semmoisia varastaloja, jotka osti vähän niin kuin tiskin alta niitä sitten ja myi niitä tuonne maaseudulle. Eli tällä lailla pystyttiin sitä varaskauppaa käymään. Ja usein nimenomaan kun tällainen vaatetavara tai muu pieni tavara, tupakka myydään tai paloviina eteenpäin, niin siitä saadaan leivänpalanen tai vaikka puuroa tai olutta, joka oli ruoaksi kelpaavaa sekin, koska siinä oli enemmän ravintoarvoa kuin tänä päivänä. Eli ne vaihdetaan aika äkkiä sitten siihen ruokatavaraan. Kaikki, mikä saadaan liikkumaan helposti, niin se viedään ja mitä moninaisimmin tavoin. Otetaan lapsia mukaan ja sen jälkeen nostetaan lapsi harteille, koska ikkuna on niin korkealla, että se lapsi pääsee avaamaan se ja kipittämään sisälle ja sen jälkeen avaamaan oven, josta pääsee varsinainen varas sisään ja varastaa sitten sieltä tavarat. Tai sitten tiirikoidaan, hakataan jollain pienellä vähän kivisen kauppa-aitan oven puolta sillä lailla, että saadaan lukko auki ja päästään sinne varastamaan tavaraa. Eli keinot on monet. Ja sitten on tällaisia varkaita, erityisesti naisia, jotka on palvelleet esimerkiksi piikana talossa, ja he hankkivat itselleen varaskumppaneita, miehiä ja naisia. He ilmoittavat, missä siellä talossa on ruokaa tai mitä varastettavaa. Ja sitten jos on esimerkiksi pihalla vihainen vahtikoira, niin kun koira tuntee hänet, niin hän ohjaa sen koiran pois sieltä siksi aikaa, että voidaan varastaa talosta tavaraa. Eli Turussa kyllä myrkytetään ja tapetaankin koiria tässä tarkoituksessa, mutta yleensä sitten joku tuttunen jonnekin päin hankkii. Varkaan rangaistus ensimmäisellä kerralla on yleensä piiskaaminen ja karkotus. Mies saa raipat, nainen piiskaa ja karkotetaan kaupungista. Ja sen lisäksi annetaan sakot ja se tavara on palautettava. Tavarat on korvattava sakkoina 3-kertaisesti arvostaan. Aika äkkiä se arvo nousee niin huimiin summiin, että tavallinen ihminen ei 10 vuodessakaan tienaa lähellekään sitä summaa. Sitten kun uusit sen rikoksen, niin rangaistukset on samantyyppisiä. Miehillä on vielä esimerkiksi kujajuoksua käytetään, jossa sitten asettuu tämä sali, te tolle puolen, teillä on vitsat kädessä ja minä menen tuosta välistä ja kaikki hakkaa mua. Ja sitten 3. kerralla on kuolemantuomio. Ja näitä sitten muutetaan, hovioikeus saattaa kuolemantuomio lieventää esimerkiksi kujajuoksuksi ja karkotukseksi. Tämä karkotus on hyvin tavallinen. Varkaat palaa joskus kaupunkiin, mutta erityisesti nälkävuosina ihmiset saattaa jäädä jopa 5 kertaa kiinni varkaudesta. Heidät on 4 kertaa karkotettu Turusta. Mutta tässä tulee se, että asiaa katsotaan armollisesti jollain lailla. 3. kerrasta olisi pitänyt olla kuolemantuomio ja siitä palaamisesta jo mahdollisesti toisella kerralla. Mutta edelleenkään se henki ei lähtenyt 5. kerralla. Eli ymmärrettiin kuitenkin se, että näillä ihmisillä on hätä ja että se on tehty hätään se rikos. Oikeus selvittää hirvittävän tarkkaan ne taustat, minkälainen se ihminen on ja onko se tosiaan tehnyt sitä pahuuttaan vai onko se tehnyt sen vain hädässään. Ja jos lakikin edellyttää sitä, että pitää armahtaa, niin se toteutuu tietyissä tapauksissa kyllä ainakin Turussa varsin hyvin. No tuo kuolema meni jo tuolla ja tässä on tietysti tuo Tuomiokirkon hautausmaa, johon heitä ei sitten päästetty. Mutta silloin kun vanki kuoli linnassa ja hän oli tavallinen kunniallinen ihminen, joka oli nauttinut ehtoollisen, tavannut papin äskettäin, niin voitiin todeta, että tällä miehellä ei olisi oikeastaan oikeutta tulla haudatuksi tähän oikeaan hautausmaahan, mutta koska hän on nauttinut ehtoollisen, niin hän pääsee tällä kertaa sinne. Eli osa näistä
tavallaan kunnialliseksi ymmärretyistä ihmisistä sai ihan oikean hautapaikan, eikä heitä viety sinne köyhään rivihautaan, vaan osa haudattiin ihan tuohon varmaankin pohjoispuolelle, ja osa saatiin haudata sitten sinne aidan viereen, eli Uninkankareelle muiden joukkoon. No, nyt näistä kuolleista vangeista on lista, ja tässä näkyy ensinnäkin se, että mistä syistä he on päätyneet tonne. Ja siellä on ihan ylivoimainen tuo varkaus. Ja toinen, joka yleistyy nälkävuosina hyvin paljon, on kirkon varkaus. Kirkot oli yleensä vartioimattomia, ja sinne oli helppo murtautua ikkunasta tai ovestakin. Ja sillä lailla sieltä sai sitten jotain hopeisia numerotaulun numeroita tai kalkin tai jotain vastaavaa, mitä sitten tällä kaupiteltiin turkulaisille kultasepille. Ja tuossa näkyy myöskin se, että se kuolema tuli tiettyyn aikaan vuotta. Se on juuri se pahin aika, kun 95 oli ollut katovuosi, 96 oli katovuosi, ja sitten kun tullaan sinne 97, niin sitten ei olekaan enää mitään syötävää. Silloin on syöty kaikki kelvollinen ja kelvoton ravinnoksi kelpaava. Ja se tarkoittaa sitä, että se kevät on just se aika, jolloin ei ole oikeastaan mitään ruokaa ihmisillä. Ja se näkyy tässä kuolin aikana. Täällä on graanilaisia. Siinä näkyy nyt, että kämneri Johan Graan ilmoitti tämmöisestä varkaasta Göran Mattssonista, joka oli kuollut. Ja hänen kuolemansa siellä Raatihuoneen vankilassa tuli sitten selvittää, mihin hän kuoli. Loppujen lopuksi tästä, mikä on kaikkein tärkeintä, on se, että tämä mies oli ilmoittanut, että hän on varastanut tältä Juha Schultzilta. Ja hän oli tunnustanut ennen kuolemaansa, että ei hän varastanut, mutta koska hänellä ei ollut ruokaa, niin hän ajatteli, että kun hän pääsee vankilaan, niin tämä Johan Schultz joutuu elättämään hänet siellä vankeudessa niin kauan, kun hän on tutkinnassa ja hän saa jotain ruokaa. Eli tässä on tällainen tapaus, että ihminen kokee niin suurta hätää siitä selviytymisestään, että hän yksinkertaisesti valehtelee tehneensä rikoksen saadakseen ruokaa. No, Johan Schultz totesi, että hän ei kyllä syötä sitä. Ja vaikka Raati kehotti tähän, niin se ei toteutunut, ja niinpä tämä mies kuoli sitten tuolla vankilassa. Eli tällaisia tietynlaisia epätoivoisia tekoja aina silloin tällöin esiintyy tässä. Pääsääntöisesti ne nyt on aivan normaaleita. Yksi asia, joka nousee valtavasti esille nälkävuosina, on varastavat lapset. Lapsia mainitaan varkaina Turussa vuosittain hyvin harvoin. Ja monesti ne on tällaisia mielitekoja, että jonkun pikkutyttö on käynyt naapurissa ja siellä on ollut ikkunalaululla hopealusikka ja se on kiiltänyt 5-vuotiaan silmissä kauniisti, niin hän on ottanut sen. Mutta 1-2 näitä varastavia lapsia on nälkävuosina vaikka kuinka paljon. Monta kymmentä, yli 40 kaikkiaan. Ja heidän varkautensa kohdistuu just ruokaan ja sitten tällaisen helppoon tavaraan, jota on helppo muuttaa ruuaksi. Ja nämä lapset muodostaa myöskin varaskoplia, tuommoisia ryhmiä. Yksi tietää, mistä on saatavissa ruokaa ja kertoo sen muille ja sanoo, että lähdetään hakemaan sitä. Ja sitten yhdessä mennään ja tehdään se rötös. Käydään varastamassa vaikkapa esimerkiksi yksi pikkutyttö sanoo pojalle, jonka kanssa leikkii kadulla, että meillä on koton leipää, että mennään hakemaan meiltä. Ne varastaa sieltä sitten leivät tämän tytön isältä ja myyvät niitä. Ja myyvät osan takaisin sille tytön isälle. Eli ikävä kyllä ei ilmene se, että onko heillä niin kuin kotoa jotain ongelmia ruoansaannissa vai missä, vai onko he vaan saaneet mallin jostain, miksi he tekee näin. Mutta nämä lapset on vaeltaneet maaseudulta kaupunkiin. Heidät on lähetetty. Siellä on lapsia, joilla on esimerkiksi vaikka esiliina ja huivi, jotka äiti on antanut Hämeenkyrössä mukaan, että menet Turkuun kerjäämään, siellä on ruokaa. Ja tässä on pesämuna, myy nämä, niin saat edes jotain ruokaa näillä ainakin.
Eli lapsia ihan selvästi lähetettiin, ja nämä lapset kertoivat, että isä ja äiti oli kuollut, tai sitten oli ukinhoteissa, kun vanhemmat oli kuollut ja ukki oli kuollut, tai setä oli kuollut, ja tällä lailla he lähti kaupunkiin sitten vaeltaa. Ja näitä lapsia tuli pitkin Hämettä. Pitää muistaa, että Turun kauppa-alue oli 1600-luvulla myös Häme ja osa Uuttamaata. Eli näitä vaelteli sitten eri suunnista näitä lapsia. Suurin osa oli tästä lähipitäjistä, mutta oli myös näitä pitkältä tulleita. Ja nämä lapsethan tavallaan katoo, kun nämä jää kiinni varkaudesta, saa sen piiskaustuomion ja sen jälkeen heidät karkotetaan kaupungista. Mutta he ilmestyy aika usein takaisin. Heitä on juuri näin, että 4 ja 5 kertaa he on tulleet takaisin, koska ei ole mitään, mitä saada sieltä maaseudulta, niin oletetaan, että kaupungista saadaan. No saadaankin, koska jäädään kiinni varkaudesta. Tämä on sellainen ilmiö, joka ei esiinny oikeastaan lainkaan, ei edes joka vuosi varastava lapsi Turun lähteissä, mutta tässä kohdassa heitä tulee tuommoinen nousu. Ihmisyydestä ja siitä, miten ajatellaan ja kohdellaan toista, kertoo esimerkiksi tämmöinen Mats Johansson, joka tuli kerjäämään Turkuun maaseudulta. Tässä tarinassa yhtyy se, että on ihmisiä, jotka haluaa olla laupeita ja auttaa. Tässä ajatellaan, että täytyy olla armelias muille, jotta Jumala on sinulle armelias sitten sinä päivänä, kun kuolet. Koska nähdään, että on tämmöinen yleishyve, että sun täytyy auttaa toista, mikäli sulla on siihen mahdollisuus. Ja tässä tarinassa moni auttaa, mutta on myös niitä, jotka ei auta, eikä voi sietää jotain kerjäläispoikaa. Turussa on esimerkiksi tämmöisiä esimerkkejä, että piika raahaa kadulta hyvin heikossa kunnossa olevan vanhan naisen lähimpään taloon, että se saisi sieltä jotain vahviketta, mutta emäntä ajaa sen ulos kylmästi, sanoo, että se on likainen ja haisee hänen puhtaaseen kotiinsa, ei tuoda tällaista. No, tässä tarinassa tämä poika tulee oikeuteen, raastuvan oikeuteen, ja raahautuu kyynärpäittensä avulla, koska hänellä on selkä ja jalat ei toimi. Hänet on edellistalvena, kun hän on syksyllä tullut, joku saksalainen porvari on pahoinpidellyt hänet ensin niin, että hän on joutunut käyttämään keppiä kävellessään. No, hän menee hovioikeuden asessorin eteiseen kerjäämään, ajattelee tietysti, että tässä on varakkaampi talo ja kulkee ihmisiä. Asessori itse on poissa, mutta hän siellä tietysti huutelee ihmisille almuja. Ja yksi sukulaispoika tälle asessorille, koulupoika, tulee ja pahoinpitelee hänet ja raahaa ulos ja heittää kadulle. No, hän on siellä oman aikansa, tulee sitten uudestaan ja pahoinpidellään uudestaan ja sen jälkeen hän ei sitten pystykään kunnolla liikkumaan. Välissä hän pääsee eri ihmisten taloihin. On talvi, kylmä, millainen Turun talvi lienee sitten ollut, silloin oliko lunta, mutta tukkipino oli joka tapauksessa suurtorilla ja sen tukkipinon päällä hän sitten odottaa päivän ja yöksi hänet viedään sitten sisälle. Ihminen, joka ottaa hänet, on ajuri, mutta kun hän asuu vuokralla, niin hänellä ei ole lupaa ottaa sinne, ei raadilta eikä siltä talon isännältä ketään asumaan, joten hän tuo aina päiväksen sitten sinne pois sieltä talosta. Ja yöllä se poika pääsee lämpimään. Ja näin hän kulkee useammassa talossa. Siellä on asessori Tigerstettin talossa hän on esimerkiksi. Ja sitten kun hän siellä kyhjöttää hovioikeuden presidentin ovella, niin maaherra ajaa ohi siitä vaunuilla ja kyselee, että mikäs mies tämä on, ja haluaa, että asia selvitetään. Ja sen jälkeen se tuodaan oikeuteen. No, tämä koulupoika, joka oli pahoinpidellyt, hän oli sitten mennyt jonnekin maaseudulle ja tämä asia ei koskaan ratkea. On tietysti hyvin oletettavaa, että se poika kuoli. Tai joku haki tai vei hänet pois Turusta niin, ettei hän jäänyt kaupunkiin. Mutta tässä niin kuin näkyy se, että ihmisillä on ihan kahdenlaisia ajatuksia näistä asioista. Joskus väitetään, ettei tuo keskushallinto oikein toiminut eikä tuonut tarpeeksi viljaa. Turkuun kyllä laivattiin 10 000 tynnyriä viljaa.
mutta se tuli aika lailla vähän väärään aikaan. Se tuli niin myöhään, että esimerkiksi vuonna 1696 sitä ei ennätetty enää laittaa mihinkään kylvöviljaksi. Eli pellot jäi kylvämättä. Sitten osa siitä viljasta oli, kun sitä tuotiin eri lasteina, niin oli pilallista niin, että sitä ei pystynyt kylvämään. Ennen kaikkea maaherra, täällä oli Lorenz Kreutz nuorempi maaherrana, hän oli aika taitava niissä perusteluissaan ja hankkeissaan ja haluissaan auttaa lääniä. Hän ajatteli, että tätä viljaa on säästettävä siemenviljaksi, sillä jos ei peltoja kylvetä, niin ei tule seuraavana vuonnakaan satoa, ja tällä lailla kaikki menee vaan hullummaksi ja hullummaksi. Ja hän muun muassa perusteli hallitsijalle, että olisi syytä saada kylvöviljaa ja taloihin ihmiset asumaan niistä taloista, joista oli lähdetty kerjäämään sen tähden, että ne maksaa sitten veroja ja ne pitää sotamiestä yllä. Ja sitten se sotamies, kun valtakunta on sodassa, niin toimii hyvin, että eikö kannatakin tehdä tällainen. Hän oli ihan looginen ajattelumallissaan siitä, että mitenkä niin kuin kaikki hoidettaisiin. Ja hän vaati useita kertoja Turun raastuvan oikeudessa sitä, että kaikkein köyhimmille rannan asukkaille tuossa silloisen niin sanotun Turunjoen varrella kaupungissa, niille oli taattava se, että ne saavat sitä viljaa. No, vaikka oli kuinka hätä, niin viljaahan ei annettu ilmaiseksi. Kyllä nämä köyhäinhuoneen asukkaat nyt jotain sai, mutta muille se annettiin velaksi tai myytiin halpaa hintaa, mutta siihen vanhaan halpaan hintaan. Näyttää siltä, että esimerkiksi ihmisillä oli rahaa, mutta ei ollut mitään mitä ostaa. Ja sen tähden oli mahdollista myydä tätä viljaa vielä pahimman nälänkin aikana. No mitä sitten Lorenz Kreutz sai kaikkinensa aikaan? Hän kirjoittaa ja kirjoittaa hallitsijalle, antaa raadille määräyksiä, yksittäisiä kauppiaita valvotaan. Kauppiaat eivät saa myydä viljaa kovaan hintaan, jos tuovat sitä kaupunkiin, vaan se on myytävä siihen määrättyyn 11 kuparitalarin hintaan. Ja kun nämä viljaerät, yksi uppoo mereen, yksi ei kelpaa siemenviljaksi, niitä sitten kruunun makasiineista annetaan ruuaksi. En tiedä, kuinka hyvin tämä auttoi tämä apu siinä kohdassa, kunnes sitten saatiin jo kunnon sato silloin 1697. Kreutz kirjoittaa hallitsijalle jossain vaiheessa, että yhdessä kihlakunnassa esimerkiksi Piikkiö ja Halikko muodosti kihlakunnan, tai oli Maskun kihlakunta ja Vehmaan kihlakunta, että yhdessä kihlakunnassa on kuollut 5000 ihmistä. No se tarkoittaa, että kihlakunnassa on varmaan ollut 3-4 pitäjää, ja siitä kun laskee, että jokaisesta on kuollut se 500, ja jos niissä on asukkaita 1500 tai 2000, niin tämä on se todellisuus oikeastaan sitten. Yksi takaisin. Vielä on nuolta tuolla. Noin. Mä alussa sanoin, että hätä ei ole kaikille ihan täsmälleen sama. Että esimerkiksi Tukholmassa suunnitellaan kruunajaisia ja hautajaisia niin poispäin. Samalla lailla tämä hätä näkyy näissä toimissa, joita tähän lääniin tehdään. Kaikki on saatava toimimaan edelleen sillä lailla, kun se toimii yhteiskunnassa. Yhteiskunta ei elä, mikäli hallitsija ei ole ylimpänä Jumalan edustajana maan päällä. Sitten on kaikki muu esivalta siitä alaspäin, ja sen tehtävänä on huolehtia se, että asiat toimii. Jonkunlainen harmonia säilyy. Loppujen lopuksi, kun katsoo sitä, niin esimerkiksi maaherra Kreutzilla on hätä ihmisistä, mutta käytännössä pitää silti huolehtia, että se valtiokoneisto säilyy koko ajan pyörimässä. Autiot tilat saa uuden viljelijän, viljelijä ottaa sotamiehen, maksaa sille palkan ja sotamies kykenee puolustamaan valtakuntaa.
Ja tässä nähdään se, että kun tämmöinen valtava nälkäkatastrofi iskee valtakuntaan, ja seuraavaksi sitten on sotaa, tulee 10-11 tulee rutto ja niin poispäin, niin kyllä se aika sekavaa aikaa, ja en yhtään ihmettele, jos monella ihmisellä on ehkä mennyt usko siihen kokonaisuuteen, itsevaltiuteen, ehkä kirkkoon, ehkä yleensäkin esivaltaan. Minusta aika rankka lopetus olisi teille tähän tämä oletettavasti Israel Kolmudinin suvivirren sanat, ensimmäiset suomennetut sanat 1701, ja asianhan voi ymmärtää kahdella tavalla, mutta minä ymmärrän aina tuolla hän kuolleet hautoi heitä jälleen eläväksi. 3/3 kansasta oli kuollut, jota ei enää hautonut aurinko eläväksi. Kiitos. No niin. Mun karaoke-emäntäni tuli tieto eilen, että hän on kuollut, joka opetti mun laulamaan noin 250 kappaletta. Että mä odotin teidän mikkiä, niin en laula kuitenkaan suvivirta nyt. Nyt toimii tää. Okei, no niin, tää toimii tää. Joo, mutta nyt meillä on pieniä teknisiä ongelmia, mutta kaikessa vaiheessa päivää. Mutta mites, olisiko kysymyksiä? Toropaiselle, niin hyvä. Meillähän niin pitkällä, että on kustannut. Mä löysin isoisen järjestöstä henkilötodistuksen nimi oli attest. Että tarkoittaako se jotain muuta vai on se pelkästään tämmöinen henkilötodistus? Joo, se on jonkunlainen todistus aina. Puhuttiin tarinaa tämmöistä viitsuudesta ja toivottavasti elokuvat ajattelin, se ei sitä tukea, että se ei mikään muuta. No joo, se piti aina olla se henkilötodistus, että ihminen ei saanut vapaasti liikkua minne tahansa viranomaisten tietämättä, että se piti näyttää sitten siellä, että sulla on ihan luvallinen asia. Et onhan tämä tulee vaan mieleen tuosta 1900-luvun alusta, että silloin esimerkiksi moni kävi kauppaa Pietariin ja sinnekin piti aina hankkia erikseen se toi passitus, että sai yleensä mennä. Ja se tuli 1600-luvulla, että tuli tämä passit. Että tästä ei esimerkiksi Tukholmaan mennyt, jos paikallinen viranomainen täällä ei antanut ensin sulle sitä todistusta, että sä olet ihan oikea ihminen oikealla asialla, ja sen jälkeen se tarkastettiin Tukholmassa. Jos ihmiselle ei sitä ollut, niin se passitettiin takaisin Turkuun ja todennäköisesti päätyi Raatihuoneen vankilaan. Tuossa toistan sen verran. Kysyttiin, että kun oli paperi, jossa luki attest, niin mitä se tarkoitti? Oli kysymys, tuolla verkossa toivotaan toistoa, he ei oikein kuule. No se attest, eli attesteera, niin se on todistus jostakin. Se voi olla todistus siitä, että on palvellut esimerkiksi jollain töissä tai että on tietty ihminen ja tietyssä asemassa ja hänellä on lupa vaikka käydä siellä Pietarissa ja niin poispäin. Tai 1900-luvun alussa kuvallinen polkupyöräkortti sitten, että kyllä kaikkeen piti olla se todistus. Omavaltaisesti ei saanut liikkua. Lisää kysymyksiä. Nyt olisi tuolla Susanna toisella puolen saliin ja sulla on ainoa toiminut mikrofoni tuonne. Mennään sinne. Kiitos esityksestä. Onko aika hurja väitteellä kolmanneksi väestöstä mennyt, että mikä on sellainen testo, onko siinä kuitenkin paikallisten maaherran ja muiden välittämää? Ottaen huomioon, että jos olisi oikeasti kolmanneksi puolet, miten Ruotsi olisi voinut varustaa niin valtavan armeijan
sotainen alkoi. Ihan se välissä, joka on hyvin kuukausi. No siihen se ongelma. No sanotaan, että esimerkiksi Suomestahan on aika paljon säilynyt seurakunnista haudattuja luetteloita, joissa on sitten ketä pappi on siunannut. Eli näihin kai sitä on aika paljon pohjattu. Ja toisaalta sitten on laskettu myös siitä, että paljonko on henkikirjaväestöä jäljellä, paljonko se laskee. Ja tähän se ongelma onkin siinä, kun se sota syttyy, niin Suomihan tyhjenee niin kuin miehistä sillä lailla, että missä se näkyy oikeastaan kaikkein parhaiten, on se, että sitten Uudenkaupungin rauhan jälkeen 20-luvulla tänne siirretään, suomalaiset rykmentit on aika tyhjiä, tänne siirretään 3000 ruotsalaista sotamiestä täyttämään niitä rykmenttejä. Ja kun monet niistä on naimattomia, niin ei ne kauaa siellä rykmentissä happane, kun ne on joku rustholli-isäntiä, koska miehiä ei riitä viljelemään tiloja, että sieltä naitetaan äkkiä tytär, jotta saadaan miestyövoimaa. Ja samalla lailla Pohjois-Karjalassa esimerkiksi oli näitä taloja, joissa otettiin elätiksi tämmöisiä 12-vuotiaita tai 10-vuotiaita poikasia sen tähden, että sitten silloin jo 30 käyvä tytär naisen, kun se tulee riittävän vanhaksi, että saadaan joku mies edes taloon. Eli se oli ihan oikeasti, niitä miehiä ei tosiaan sitten kyllä ollut. Että viimeiset meni siinä sodan aikana, mutta sehän on niin kuin oikeastaan edellytys sille, että sait pitää sen kotikontus, on se, että varustat myös sen miehen. Jos et sitä tehnyt, niin sait lähtöpassit siitä tilalta. Eli kyllä kruunu omansa otti. Joo, vastaan. Kysyisin tosiaan, näitä 1600-luvun nälkävuosina olemassa näitä pitemmakasiineja lämmitystä, kun maalta lähti kaupunkiin näin ruokaa ja maalla kuoltiin, vai kestiinkö ne vasta sitten näitä nälkävuosia? Joo, kyllä näitä makasiineja oli maaseudulla. Suurimmat makasiinit oli tietysti esimerkiksi Turussa ja tämmöisten kruunun kartanoiden ja linnojen luona. Mutta esimerkiksi Lorenz Kreutz kirjoittaa siitä, että hän on lähettänyt sitä viljaa kaikille kruunuvoudeille pitäjien makasiineihin säilytettäväksi sitä varten, että siitä saadaan kylvöviljaa seuraavana keväänä. Eli kyllä hän lähetti sitä tosiaan, että se ei ollut kaikki ihan keskitetty Turkuun, vaan siinä toivossa, että se saataisiin kylvettyä vielä. Ja sitten esimerkiksi tuli vastaus, että se 2000 tynnyri erä, niin se oli pilanto, että ne oli halkeilu, että ei niitä voinut kylvää, vaan ne käytettiin ravinnoksi. Vielä aikaa yhdelle kysymykselle. En ennättää. Pitäjän makasiinit muuten, jos kiinnostaa, niin Ilkka Teerijoki on kirjoittanut niistä. Tämä on hänen väitöskirjansa. Ja tutkimuskuulema jatkuu, kuulin juuri Ilkalta tästä hiljattain, että niistä on tulossa lisää. Skotlannista tuliko sotaväkeä silloin? Joo, sotaväkeä tuli Skotlannista, tuli paljon miehiä. Ja Turku oli vielä tämmöinen paikka, että täällä oli skottiporvareita, niin niillä oli varmaan kiva, kun ne sai majoittaa niitä maanmiehiä. Tuli vähän terveisiä. Ja en mä tiedä, mitä ne siitä sanoi, että ne majoitti 300 ranskalaista ratsumiestä, mutta harvempi varmaan Turussa ranskaa puhuu. Täällä kysytään vielä etäkatsomusta, että mistä päin Ruotsia tuli näitä armeijan sotilaita Suomessa? Niistä on esimerkiksi Heikki Vuorimies kirjoittanut, ja niitähän tuli useammasta rykmentistä sieltä. En nyt osaa tarkkaan sanoa, mikä se koko alue, mutta laajalta alueelta, ja samoin laajalle alueelle täällä levisi, ettei ne ollut läntis, vaan niitä oli Karjalassa ja Hämeessä ja niin poispäin. Hyvä. Kiitoksia Torovainen. Niin, ensimmäisen päivän esitelmäohjelma oli tässä, mutta ei suinkaan koko tapahtuman ohjelma. Eli meillä on alkamassa nyt